Hyvää iltaa, hyvät kaupunginvaltuutetut, muut läsnäolijat sekä verkosta tätä kaupungin valtuuston kokousta seuraavat. Todetaan läsnäolijat, pyydän painamaan läsnäolopainikkeita. Kiitos, ja paikalla on 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet Paananen veli Joel ja hänen tilallaan varavaltuutettu Rasanen Kirsi sekä poissa Anttila Eija ja tilalla Mielonen Anne. Eli läsnäolijat on todettu, ja ennen kuin menemme varsinaiseen asiaan, pykälään 12, niin yksi maksettu, mutta sellaisena hyvin mieluisa puheenvuoro. Hyvät valtuutetut, kuten tiedätte, kaupungimme vastaanotti viime vuonna UNICEFin lapsiystävällinen kuntatunnustuksen. Viime torstaisessa päättäjäkokouksessa asiasta kertoi ja siihen liittyviä asioita kertasi Niina Kaukoranta, hyvinvoinnin ja työllisyyden vastuualueen palvelupäällikkö, meidän lapsiystävällinen kuntakoordinaattori. Koulutuksessa oli esillä lasten oikeudet, toisin sanoen lasten ihmisoikeudet, lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistäminen sekä muun muassa lapsisilmälasit. Ja teillä siellä pöydillä on kaikille jaettu lapsisilmälasit. Ne on Kotilon päiväkodin, Lankilan päiväkodin ja Aittakorven koulun esiopetuksen terveisiä kotkalaisille kaupungin valtuutetuille ja valtuuston kokouksiin osallistuville. Kuten huomaatte, osassa niistä lapsisilmälaseista on myöskin lasten terveisiä kirjailtuna, mutta se keskeinen terveinen, mikä noista laitoksista meille tulee, kuuluu seuraavasti. Toivomme, että katsotte maailmaa meidän silmin kuunnellen toiveitamme ja unelmiamme. Kiitos. Sellaiset terveiset sieltä meille laitettiin. Ja pyydänkin, että tämän kokouksen jälkeen niin kaikki, mahdollisimman moni teistä, toivottavasti jokainen, tulee tänne pöydän eteen näiden lapsisilmälasien kerran, ja otamme sitten sellaisen ryhmäpotretin, minkä meidän kaupunkikehitys ja viestintä ja ynnä muut voivat sitten laittaa jakoon. Pidetään tätä sovittuna. Ja sitten menemme asiassa eteenpäin. Ensimmäinen varsinainen pykälä 12, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja siellä päätösehdotus todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Keskustelu päättyy. Ja tämä kokous on laillisesti kokoon kutsuttu ja päätösvaltainen. 12 pykälä on loppuun käsitelty. Pykälä numero 13, pöytäkirjan tarkastajien valinta, ja ehdotus on, että valitaan kokoukselle 2 pöytäkirjan tarkastajaa. Ja vuorossa ovat valtuutetut Leena Griinari ja Johanna Hasu. Sopii, ja Johanna siellä sopii. Eli valitaan kokouksen pöytäkirjan tarkastajaksi valtuutetut Leena Griinari ja Johanna Hasu, ja pykälä 13 on loppuun käsitelty.
Pykälä 14. Käsittelyjärjestys hyväksytään käsittelyjärjestys esityslistan mukaisena. Keskustelu päättyy ja hyväksytty. Siirrytään pykälään numero 15. Hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma 2025-2029. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto hyväksyy hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelman vuosille 2026-2029. Ja ennen kuin avaan keskustelun, niin tehdäänkö me tuohon tekninen korjaus sitten tuohon pykälän tekstiin, muutetaan se 25 vuodeksi 26. Avataan keskustelu. Ja ensimmäisenä valtuutettu Mielonen. Kiitos puheenjohtaja. Me käsiteltiin meidän ryhmässä tätä ohjelmaa ja mahdollisia muutosesityksiä, ja kun sitä oltiin sitten sorvattu jonkin verran ja koko ajan palattu siihen samaan kysymykseen, että täällä on kyllä niin paljon muutettavaa, niin tultiin siihen lopputulokseen, että olisi parempi, että tämä suunnitelma palautetaan valmisteluun, koska me ollaan tekemässä kuitenkin seuraavaksi 3 vuodeksi tätä suunnitelmaa, niin olisi parempi, että se tehtäisiin kerralla sitten hyvin. Ja minä perustelen nyt niitä syitä, minkä takia tämä pitäisi palauttaa valmisteluun. Tässä suunnitelmassa oli mun mielestä hyvää se, että se oli tosi paljon mielenkiintoisia ja myös huolestuttavaa dataa muun muassa siitä, että Kotkassa on Kaakkois-Suomen eniten toimeentulotuen saajia ja Karhuvuoressa muun muassa enemmän toimeentulotuen saajia kuin missään muualla Suomessa väkimäärää suhteutettuna. Tätä mielenkiintoista dataa oli suunnitelmassa valtaosa koko tästä asiakirjasta. 72 sivusta ainoastaan 5 sivua täyttää itse asiassa tämä suunnitelma. Ja sitten tämä mielenkiintoinen datakin niin hyvin monelta osilta oli vanhentunutta. Esimerkiksi nämä äsken nostamani esimerkit toimeentulotuen saajista niin oli vuodelta 2023. Datan pitäisi myös olla mun mielestä perustelu niiden seuraavan 3 vuoden suunnitelmille, ja näitä tärkeitä nostoja muun muassa sosiaalisista ongelmista ei kuitenkaan johdeta käytännössä mihinkään toimenpiteisiin tässä suunnitelmassa. Mutta hyvät valtuutetut, minusta isoin ongelma on kuitenkin, että se ei ole yhteismitallinen. Jos katsoo hyvinvointisuunnitelmaa, niin siellä on toimenpiteitä, jotka on hyvin ylätasolla ja epäkonkreettisia. Ne on jopa niin ylätasolla, että osa niistä on samoja kuin tavoitteet. Esimerkiksi siellä on tavoite, että edistetään luonnon monimuotoisuutta. Ja sitten tämä luonnon monimuotoisuuden edistäminen pitäisi toteuttaa toimenpiteillä tuemme luonnon monimuotoisuutta. Sitten toinen on, että tavoite edistämme palvelujen saavutettavuutta. Toimenpide on huomioimme saavutettavuuden palveluissa. Hyvät valtuutetut, tämä ei tarkoita yhtään mitään. Samaan aikaan, sit jos konkretiaa miettii, niin turvallisuussuunnitelmassa toimenpideiden taso on luokkaa lisäämme huumeruiskuroskiksia. Mulla on sellainen tunne, että tätä on ollut valmistelemassa moni asiantuntijataho, on tehty vähän niin kuin eri työtä tuolla, ja ei ole ollut sellaista kokoavaa voimaa, että me oltaisiin saatu jotain yhteismitallisuutta. Hyvä esimerkki ja paljastus itse asiassa on myöskin se, että tässä suunnitelmassa siellä turvallisuuspuolella ja hyvinvointipuolella on luetteloitu toimenpiteitä sekä ranskalaisin viivoin, että pilkuin, että numeroin. Ja näistä syistä niin esitän, että palautetaan valmisteluun siten, että tiedot päivitetään ja suunnitelmaan lisätään konkretiaa ja yhteismitallisuutta. Kiitos. Valtuutettu Hasu. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat, keskityn tässä hyvin pitkältiseen turvallisuuteen. Kotkan hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma tunnistaa kokonaisturvallisuuden merkityksen ja antaa työlle tärkeän strategisen suunnan.
Turvallisuus on tänä päivänä keskeinen osa kaupungin elinvoimaa ja kuntalaisten hyvinvointia. Juuri siksi on tärkeää, että suunnitelma tulisi olla riittävän konkreettinen. Tällä hetkellä suunnitelma jää kuitenkin liian yleiselle tasolle. Siitä puuttuvat selkeät painopisteet, mihin turvallisuustyössä arjen tasolla keskitytään ja millä käytännön toimilla tavoitteisiin päästään. Ilman tätä konkretiaa hyvät tavoitteet voivat jäädä irrallisiksi linjauksiksi. Myös vastuunjako ja poikkihallinnollinen toteutus jäävät epäselviksi. Turvallisuus kuuluu koko kaupungille, mutta samalla sen toteutuminen edellyttää selkeitä rooleja, yhteistyörakenteita ja seurantaa. Kun mittarit ja arviointikäytännöt puuttuvat, emme myöskään pysty arvioimaan työn vaikuttavuutta tai ohjaamaan päätöksentekoa riittävillä tiedoilla. Asukkaiden rooli jää suunnitelmassa liian passiiviseksi. Turvallisuus syntyy arjessa, yhteisöllisyydessä, viestinnässä ja siinä, että ihmisillä on valmiuksia toimia myös häiriötilanteissa. Tämä näkökulma ansaitsisi vahvemman painotuksen. On myös muistettava, että varautuminen ei koske vain globaaleja uhkia. Myrskyt, sähkökatkot ja muut luonnonilmiöt ovat konkreettisia arjen turvallisuushaasteita, joihin meidän tulee varautua ennakoivasti yhdessä asukkaiden ja yhteistyökumppaneiden kanssa. Hyvä suunnitelma antaa suunnan, mutta vaikuttava suunnitelma näkyy teoissa. Siksi toivon, että suunnitelmaa täydennetään jatkossa konkreettisilla painopisteillä, selkeällä vastuunjaolla, mitattavilla tavoitteilla ja vahvemmalla asiakasnäkökulmalla. Näin kokonaisturvallisuus muuttuu strategiasta käytännön turvallisuudeksi kotkalaisten arjessa. Kiitos. Valtuutettu Räsänen. Kiitos puheenjohtaja. Lisään Joona Mielosen perusteluihin tämän asian palauttamisesta valmisteluun vielä sen, että niin paljon kuin siinä olikin edellisen kauden kuvausta, niin suunnitelmaosio ei käynyt minkäänlaista vuoropuhelua sen edellisen kauden kuvauksen kanssa. Suunnitelmaosiossa oli ainoastaan näitä taulukoin esiteltyä dataa, ja olisin toivonut, että lisäksi ne olisivat keskustelleet keskenään ja suunnitelmaosiossa tuotu myös sanallisesti esiin oleellisimpia seikkoja suunnitelmista. Näin ollen kannatan Joona Mielosen esitystä hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelman palauttamisesta valmisteluun. No niin, nyt meillä on palautusesitys, jonka on tehnyt valtuutettu Mielonen ja sitä on kannatettu valtuutettu Räsäsen toimin. Niin tästä eteenpäin toistaiseksi seuraavat puheenvuorot pyydän sitten kohdentamaan tähän tämän asian valmisteluun palauttamiseen. Ja valtuutettu Pirtilä. Ne voi poistaa sieltä sitten ne. Pyydän poistamaan nyt, jos tuolla on sellaisia puheenvuoropyyntöjä, jotka eivät kohdennu tähän palautukseen. Valtuutettu Jäntti. Kiitos puheenjohtaja. Eli kun tämän suunnitelman rakenne on selkeä, niin se helpottaa sit päätöksentekoa ja vaikuttavuuden seurantaa. Eli selkeämmällä rakenneella tästä suunnitelmalta saisi vielä niin kuin käyttökelpoisemman arjen johtamisen välineen. Kiitos. Ja palauttamalla takaisin käsittelyyn se todennäköisesti saataisiin korjattua. Kiitos. Valtuutettu Virtanen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. En kannata palautusesitystä. Se, että viitataan vanhentuneisiin tietoihin, niin täytyy nyt sitten huomioida se, että asiakirjan rakenne, mikä mun mielestä on selkeä, perusteltu ja hyvä. Ensimmäisessä osassa kerrotaan sitä, mitä me ollaan edellisellä valtuustokaudella tehty.
minkälainen meidän väestön hyvinvoinnin kehitys on ollut tällä edellisellä valtuustokaudella. Se on ihan selkeästi historiatietoa. Ei ole mitenkään omituista, että siellä joku tieto, mikä tänä päivänä meidän tiedossa on, niin on eri tavalla kuin mitä on ollut sen viime valtuustokauden aikana. Se ei ainakaan mun mielestä pitäisi olla palautuksen peruste, että on kasattu tietoa, johon tämä suunnitelma sitten muodostuu. Se on sitten poliittinen kysymys ja näkemyskysymys, että onko nämä toimenpiteet, mitä tässä esitettyjä, riittäviä vai pitääkö sen takia palauttaa. Muistuttaisin vain tässä yhteydessä, että tämä, niin kuin mikään muukaan ohjelma, meillä ei ole yksittäinen asiakirja, joka elää omaa elämäänsä. Tämä pohjautuu meidän strategioihin, muihin ohjelmiin, niitä toimenpiteitä, joilla tätä hyvinvointia ja kuntalaisten turvallisuutta lisätään. Niitä toimenpiteitä määritellään joka vuosi meille tavoitteessa talousarvioyhteydessä, lautakunnat tekevät niistä suunnitelmia, niitä mitataan muiden asiakirjoitteen yhteydessä, pääasiassa nyt talousarvion tai tilinpäätöksen yhteydessä. Ei ole edes perusteltu, että meillä on joka ohjelmalla erikseen mittarit. Silloin kun mä aloitin 2019 kaupunginhallituksen puheenjohtajana ensimmäisen palaverin viranhaltijoiden kanssa, pidin silloisen turvallisuus, vai mikähän olikaan titteli silloin, en muista edes, mutta hänen kanssaan hän kertoi, että meillä on kaupungissa kaikkinensa eri ohjelmissa niin yli 200 mittaria. Niin kyllä meidän pitää pystyä sitä meidän omaa toimintaa mittaamaan sen meidän talousarvion ja tilinpäätöksen yhteydessä. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kiitos valtuutettu Mieloselle hyvistä nostoista. Voin ihan yhtyä kyllä näihin kommentteihin ja kannatan ehdottomasti palautukseen laittamista. Ehkä toivoisin, että nytkin kun meillä on tällainen 70-sivuinen dokumentti tässä käsillä, missä on aika paljon kuvattu sitä, mitä viime kaudella on tehty, niin ehkä tulee hieman sellainen tiedon kaatamisolo, mikä sitten taas helposti hukuttaa sen, että mikä se pohjimmainen ajatus siellä on. Eli siinä vaiheessa, kun tehdään tämän tyyppisiä raportteja, niin mietittäisiin sen sijaan ehkä se, että onko aivan kaikki mahdollinen maan ja taivaan väliltä mainittu sinne, niin se, että tehtäisiin jonkinnäköistä priorisointia, että mikä on siellä olennaista asiaa, ja mikä on ehkä sellaista, mikä tulee muissa dokumenteissa jo esiin. Että se, että me tehdään niin kuin päällekkäisiä, missä on samantyyppisiä asioita, niin se ei taas palvele ketään. Että jos me halutaan papereita, joita sitten käytetään siinä ihan käytännön työssä, niin päättäjät, kun toivottavasti joku muukin ehkä joskus lukee näitä kuin päättäjät, niin olisi toivottavaa, että nämä olisivat sellaisia myös lähestyttäviä. Kiitos. Valtuutettu Virtanen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, sen verran vielä lisään, että mua vähän ihmetyttää, että ihan kun tämä paperi olisi tippunut taivaasta tänne meidän pöydälle ja meillä on tämä nyt täällä käsittelyssä. Tämä on valmisteltu lautakunnassa. Meillä on täällä puolueryhmiä, joilla on edustajia lautakunnassa. Tämä on käynyt kaupunginhallituksen kautta, jossa on puolueryhmillä edustuksia. Miksi ihmeessä näihin asioihin ei ole kiinnitetty huomiota siinä valmisteluvaiheessa, lautakunnassa tai viimeistään kaupunginhallituksessa? Meillä on kaupunginhallituksessa mahdollisuus arvioida, että onko tänne valtuustolle tuotava asiakirja semmoisessa kunnossa, että se kannattaa tänne tuoda. Niin hyvä valtuustoryhmät, nyt semmoinen herätys, että kiinnittäkää huomiota jo valmisteluvaiheessa näihin epäkohtiin, mitä te nyt nostatte esiin. Se tekee tästä meidän päätöksenteosta paljon joustavampaa ja paljon parempaa laadulta. Valtuutettu Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Valtuutettu Virtanen, se johtuu siitä, että emme päättäjätkään olla mitään robotteja, ja se ei tarkoita sitä, että me välttämättä huomattaisiin tai ymmärrettäisiin kaikki niitä muutostarpeita ihan hetkessä. Tätäkin kahlattiin ja pohdittiin ryhmän kanssa aika monta kertaa ennen kuin sitten tultiin siihen tulokseen, että onko tässä mitään järkeä, kun tämä koko ajan meidän mielipiteet palaa siihen, että tämä vaatisi paljon isompaa työstöä kuin se, että me lähdetään yksittäisiä asioita viilaamaan tässä asiakirjassa. Ja siinä mielessä on kyllähän Virtasen kanssa samaa mieltä, että se on kyllä erittäin outoa, että nämä samat käytännössä kirjoitusvirheet tai tällaiset niin kuin muodolliset virheet on edelleen tässä valtuuston käsittelyssä täällä paikalla.
jos te katsotte, että siellä on ihan oikeasti toimenpiteet luetteloitu 3 eri tavalla, niin kyllähän se niin kuin kertoo, että ei tämä ole semmoinen asiakirja, joka kaupungin viralliseksi asiakirjaksi voidaan tänään hyväksyä. No niin, nyt on puheenvuorot tästä palautusesityksestä, kannatetusta palautusesityksestä käsitelty ja tulkitsen siten, että emme ole yksimielisiä, joten tästä äänestetään. Ja äänestys siten, että tämä hallituksen päätösehdotus, että hyväksytään tämä hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma on tässä pohjilla, eli siis, että jatkamme tämän pykälän käsittelyä tässä kokouksessa ja emme hyväksy palautusesitystä on jaa. Ja sitten taas tämä palautusesitys on sitten vaihtoehto ei. Ja kun sinä sanot, että ollaan valmiina, niin sitten me pyydän onko hyvä? Kyllä. Ja sitten olkaa hyvä. Kiitos. Ja 51 ääntä on annettu. Ja eli kyllä äänet 36 ja ei 15. Eli tarkoittaa sitä, että palautusesitystä ei hyväksytä ja jatketaan tämän pykälän asianmukaista käsittelyä. Avaan tai jatkan keskustelua. Valtuutettu Pirtilä. Kiitoksia puheenjohtaja. Jos hetki asunnottomuudesta ja turvallisuudesta. Miltä sinusta tuntuisi, jos ensi yönä et tietäisi, missä nukut? Tämä on todellisuutta kymmenille kotkalaisille ihmisille, jotka elävät ilman kotia ja ilman turvaa. Turvallisuus alkaa kodista, mutta mitä tapahtuu, jos kotia ei ole? Kun puhumme turvallisuudesta, ajattelemme usein kameroita, valaistusta ja järjestyksen valvontaa. Kuitenkin yksi kaikkein merkittävin turvallisuustekijöistä on jotain paljon perustavampaa, se on koti. Koti on ihmisen tärkein turvapaikka. Kun ei ole ovea, mitä sulkea perässään, ei ole paikkaa, jossa voisi levätä ja olla suojassa. Ei ole paikkaa, jossa voi olla varma omasta turvallisuudestaan. Asunnottomana koko elämä muuttuu selviytymiseksi. Tällöin ihminen joutuu selviytymistilaan. Seuraukset näkyvät kaikkialla lisääntyneenä kriiseinä terveydenhuollossa, sosiaalipalveluissa ja poliisin työssä. Turvattomuus ei ole vain yksilön kokemus, se on koko kaupungin yhteinen turvallisuushaaste. Kotkan tilanne on hälyttävä. 15.11.25 täällä oli 80 asunnotonta ja arviolta 100 piiloasunnotonta, eli lähes 200 ihmistä ilman kotia. Jo yksikin asunnoton on liikaa. Luvut eivät kerro kaikkea. Ne eivät kerro sitä, miten asuntoon etsii yöpaikkaa rappukäytävistä, siltarummuista tai milloin mistäkin lämpimästä paikasta. Paikoista, jotka eivät ole turvallisia kenellekään. Ne eivät kerro myöskään siitä, miten turvattomuus ruokkii uutta turvattomuutta, kriisejä, päihdeongelmia, väkivallan kokemuksia ja tilanteita, joissa myös muiden turvallisuus voi vaarantua. Asunnottomuus koskettaa nyt myös
opiskelijoita, työssäkäyviä, lapsiperheitä ja eläkeläisiä. Kun asumisen kustannukset nousevat ja sosiaaliturvaa heikennetään, turvallisen arjen perustajat horjuvat ja turvallisuus murenee yhä useammalta. Kotkan asunnottomuusohjelma 2023-2027 linjaa tavoitteen, joka on ennen kaikkea turvallisuustavoite. Asunnottomuus halutaan poistaa vuoteen 2027 mennessä. Tämä on linjaus, joka lisää hyvinvointia, mutta myös turvallisuutta koko kaupungissa. Asumisneuvonta on tässä avainasemassa. Se ei ole pelkkää sosiaalipolitiikkaa, se on ennaltaehkäisevää turvallisuustyötä. Kun asuminen turvataan ajoissa, ehkäistään kriisejä, jotka muuten näkyisivät jälleen päivystyksessä, poliisitehtävissä ja lastensuojelussa. Siksi asumisneuvonnasta on tuleva Kotkan pysyvä palvelu, ei hankkeiden varassa oleva toiminta. Asumisneuvoja ei pysty myöskään kehittämään työtään, mikäli hänellä ei ole tietoa työnsä jatkuvuudesta. Kotkaan avataan nyt hätämajoitusta. Se on tärkeä askel, mutta sen rinnalla meidän on uskallettava kysyä, miten palvelu tavoittaa ne, joilla ei ole puhelinta, puheaikaa tai akku on loppunut puhelimesta, miten autamme heitä, jotka kykenevät toimimaan virallisten reittien kautta, ja miten vastaamme tilanteeseen, jossa yömajaa mahtuu vain 4 henkilöä ja aamulla on lähdettävä pois. Suoraan kadulle, suoraan turvattomuuteen. Kiitos. Valtuutettu Hasu. Kiitos puheenjohtaja. Haluan jättää valtuuston toivomuksen kirjattuna valtuuston pöytäkirjaan. Ja toivomus on: hyvä suunnitelma antaa suunnan, mutta vaikuttava suunnitelma näkyy teoissa. Siksi toivon, että suunnitelmaa täydennetään jatkossa konkreettisilla painopisteillä, selkeällä vastuunjaolla, mitattavilla tavoitteilla ja vahvemmalla asiakasnäkökulmalla. Näin kokonaisturvallisuus muuttuu strategiasta käytännön turvallisuudeksi kotkalaisten arjessa. Kiitos. Ja nyt mä pyydän, että laitat sen sähköisesti meille 3 tähän. Kiitos. Valtuutettu Heikkilä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Alkoholi synnyttää arviolta 24–43 miljoonan euron kustannukset Kymenlaakson hyvinvointialueelle. Ja kustannuksia tulee lisäksi myös poliisille ja tuomioistuimille. Olen yli 30 vuoden ajan seurannut tätä ehkäisevän päihdetyön toimintaa ja valitettavasti on sanottava, että tuntuu, että vuosi vuodelta tämä tilanne menee heikompaan kuntoon. Meillä on ikäihmiset täällä Kotkan alueella, yli 65-vuotiaat käyttää kaikista eniten alkoholia. Meillä ei oikeastaan toimenpiteitä heidän alkoholin käytön vähentämiseen. Päihteiden käytöstä tulee seurauksia muun muassa asukkaiden turvallisuuden tunteeseen, kun huumausaineiden käyttöä rahoitetaan muun muassa varkauksin. Huumeratit lisääntyy, huostaanotot on lisääntynyt aivan valtavasti, asunnottomuus lisääntyy ja jotenkin niin kuin se ymmärrys siitä, että nämä päihdeongelmaiset on sairaita ja ne tarvitsee ihan yhtä lailla niin kuin hoitoa ja apua ja turvaa kuin mikä tahansa joku sairaus, on se sitten syöpä tai joku muu. Tämä rauhattomuus täällä meidän alueella on valtavasti lisääntynyt. Ikäihmiset kertoo, että heistä on turvatonta liikkua kaupungilla, joten niin kuin toivoisin, että me tarvittaisiin nimenomaan keskitettyjä toimia sinne, missä näitä ongelmia ilmenee, eli jalkautumista. Sitten lisäksi vielä tähän hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelmaan niin haluaisin tuoda esille, että meidän lapsiperheiden tilanne tällä alueella on heikko. Joulukuussa 2025 ilmestyi Maria Erholan raportti, jossa oli selvitetty sosiaali- ja terveydenhuollon tilaa hyvinvointialueella. Tiedän, että tämä on myös ja vahvasti hyvinvointialueen asiaa, mutta tarvitaan myös tänne kuntapuolelle toimia. Siellä THL:n tutkija Liina-Kaisa Tynkkynen nosti esille lapsiperheiden ahdingon.
Esimerkiksi lastensuojeluilmoitukset ja kiireelliset sijoitukset on lisääntynyt valtavasti. Tynkkynen mietti, että onkohan perheellä riittävästi tukea ja lainaan tässä hänen sanontaan, eli lainausalkaan. Kun tiedetään, että sosiaaliturvan leikkaukset tuottavat tukaluutta perheissä, niin ei voida sanoa, että kaikki menee todella hyvin, lainaus päättyy. Kymenlaaksossa on todella heikko tilanne lasten sijoituksissa. Täällä on valtavan paljon enemmän sijoituksia kuin muilla alueilla ja siksi toivon, että me otettaisiin jatkossa vahvemmin myös kuntapuolella huomioon tämä perheiden tilanne. Kiitos. Valtuutettu Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kaipaisin konkreettisia ohjeita ja toimintasuunnitelmia suojautumiseen ja ennalta varautumiseen erilaisissa kriisitilanteissa, joista valtuutettu Hasu jo mainitsikin. Myös muutkin suuronnettomuuksien riskit olisi hyvä linkittää hyvinvointialueen palo- ja pelastustoimeen. Vammaisneuvosto on tuonut hyvin vastineessaan muutaman asian esille, joka sopii myös ihan kaikille kuntalaisille. Turvallisuussuunnitelman osuus turvallisuussuunnitelmassa korostetaan arjen turvallisuutta ja yhteisöllisyyttä. No sitten on tämä, mutta vammaisten näkökulma puuttuu täysin, näin he sanoo. Neuvoston näkemyksen mukaan olisi välttämätöntä sisällyttää suunnitelmaan vähintään seuraavat toimenpiteet, ja nämä sopisi ihan kaikille. Esteettömyyden ja saavutettavuuden sisällyttäminen osaksi turvallisuustyötä, väestönsuojat, poistumisreitit, varoitusjärjestelmät, kriisiviestintä. Koulutus ja yhteistyö pelastuslaitoksen ja järjestöjen kanssa, jotta erityisryhmien tarpeet tunnetaan kriisitilanteissa. Säännöllinen saavutettavuusarviointi kaupungin turvallisuus- ja varautumissuunnitelman on huomioitava myös, että Kotkan väestö vanhenee. Esimerkiksi sivulla 32 on sellainen lause, mikä ei ehkä sitten johda mihinkään kuitenkaan. Siinä sanotaan, että lisäksi tarvitaan esteettömiä ja saavutettavia tiloja, joissa ihmiset voivat tavata toisiaan. Erityisesti ilta-aikaan myös kulkuyhteydet voivat olla haastavia. Tämä vaikeuttaa osallistumista aktiviteetteihin. Lisäksi tarvitaan, mutta mikä on sitten konkreettinen vastaus tähän? Kiitos. Valtuutettu Montonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma 2026-2029 sisältää kertomus- ja suunnitelmaosan. Alussa kuvataan Kotkan kaupungin roolia hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistäjänä. Ensimmäisessä osassa kuvataan siis viime valtuustokauden kehitystä ja nykytilaa. Toisessa osassa on vuosien 2026-2029 hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma. Kuntalaisten hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on kunnan perustehtävä muun muassa kuntalain mukaan. Sen vuoksi yllätyksenä ei tulekaan suunnitelman toteamus: arjen turvallisuutta voidaan parantaa tehokkaimmin parantamalla kuntalaisten hyvinvointia ja terveyttä. Näin se toimii arjessa ja myös poikkeustilanteissa. Suunnitelmassa on huomioitu muun muassa Kotkan kaupunkistrategia ja alueellisia sekä kansallisia ohjelmia. Ohjelmaa varten on kehitetty monipuolisesti tietoa asukkaiden hyvinvointiin ja turvallisuuteen liittyen muun muassa elinympäristöstämme, asumisesta, työllistymisestä, kotoutumisesta, turvallisuuden edistämisestä, liikunnasta, kulttuurista, lapsista, nuorista ja perheistä. Tietoa se sisältää paljon ja yleensähän me haluamme tehdä päätöksiä tietoon perustuen ja peräämme sitä. Molemmissa varsinaisissa suunnitelmaosissa strategisena tavoitteena on hyvinvoiva Kotka. Hyvinvointisuunnitelmassa painopisteinä on hyvinvointia tukevat elämäntavat, osallisuus, yhteisöllisyys ja vaikuttava verkostoyhteistyö sekä hyvinvointia vahvistava ja turvallinen elinympäristö. Turvallisuussuunnitelman painopisteinä ovat asuin- ja elinympäristön turvallisuuden parantaminen, päihdehaittojen ehkäisy ja varautumisen kehittäminen. Painopisteillä on sitten myös omat tavoitteensa. Asukkaiden tietoisuutta varautumisesta ja väestönsuojelusta halutaan lisätä sekä tiedotetaan erilaisista luonnonkatastrofeihin liittyvistä asioista ja niihin varautumisesta.
Hyvänä esimerkkinä tästä on kaupungin yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa pitämä Kylässä Kotkassa -tilaisuus ennen joulua Pihkoossa, jossa käsiteltiin konkreettisin neuvoin varautumista ja turvallisuusteemaa, ja tälle varmaankin tulee jatkoa. Tavoitteiden toteutumista tullaan kuvaamaan Kotkan kaupungin vuosittaisissa raporteissa. Mittareina huomioidaan lisäksi THL:n indikaattorit. Valtuutettu Hoksa. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut tätä kokousta seuraavat. Kiitos Mikko Almgren, että nostit äsken esille vammaisneuvoston ja esteettömyyden asiaa. Se oli tärkeä puheenvuoro, enkä ala toistamaan niitä asioita omassani. Äsken valtuutettu Virtanen totesi, että tämä ei ole yksi yksittäinen asiakirja, mikä elää omaa elämäänsä, vaan näiden hyväksyttävien ohjelmien ja suunnitelmien täytyy tukea toisiaan. Esteettömyys on merkittävä osa yhdenvertaisuutta, ja osallisuussuunnitelman yhteydessä me hyväksyimme kirjauksen esteettömyyssuunnitelman laatimisesta. Siksi ehdotan tämänkin suunnitelman kohdalla seuraavaa muutosta. Sivulla 47 painopisteessä 3 oleva lause on nyt tällä hetkellä: toteutamme kaupungin vammaispoliittisen ohjelman toimenpiteitä sekä edistämme esteettömyyttä. Toivon, että se muutetaan seuraavasti: toteutamme kaupungin vammaispoliittisen ohjelman toimenpiteitä sekä laadimme esteettömyyssuunnitelman. Kiitos. Valtuutettu Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin kannatan valtuutettu Hoksan tekemää esitystä ja teen itse sitten 4 muutosesitystä ilman sen kummempaa paatosta suoraan asiaan. Eli sivu 46, siellä on kohta, jossa on tavoite: tarjoamme eri liikuntamahdollisuuksia. Ja meidän mielestä tätä voisi täydentää niin, että uusi muotoilu menee: tarjoamme erilaisia liikuntamahdollisuuksia kaikenikäisille kotkalaisille. Ja tässä taustalla se, että on tullut paljon palautetta varsinkin liikuntajärjestöiltä, että varsinkin aikuisten kuntoliikuntaa järjestävät yhdistykset ja yhteisöt, niin heitä ei tueta yhtä paljon kuin esimerkiksi junioriliikuntaa tekevät, niin heidätkin tulisi ottaa huomioon. Seuraava muutosesitys on sivulle 47. Tässä suunnitelman ensimmäisessä osassa on monessa kohtaa nostettu esille Kotkan heikkoa kehitystä sosioekonomisesti ja myöskin näitä meidän tällaisia vähän sosioekonomisesti heikompia alueita on nostettu tässä esille. Ja tässä suunnitelmassa sitten ei ole mitään mainintaa tai edes tavoitetta tähän liittyen, niin esitämme, että lisättäisiin uusi tavoite, joka menee näin, että kehitämme sosioekonomisesti heikompia alueita ja toimimme syrjäytymistä vastaan. Sitten seuraava muutosesitys, sivu 49. Se menisi tämän päihdehaitoista vapaa kaupunki -tavoitteeseen, ja sinne tulisi toimenpide, joka kuuluu näin: edistämme selviämisaseman palauttamista alueelle yhteistyössä hyvinvointialueen kanssa. Pitkäaikainen tavoite, jostain kumman syystä unohtunut toimenpiteistä. Sitten tekisin vielä viimeisenä tällaisen yleisemmän esityksen liittyen tähän toimenpiteiden luettelointiin. Minä esitän, että ohjelman toimenpiteet luetteloidaan samalla tyylillä, esimerkiksi ranskalaisella viivalla. Valitaan yksi tapa. Valtuutettu Räsänen. Kannatan valtuutettu Mielosen muutosesityksiä. Valtuutettu Frilander Paavilainen. Puheenjohtaja, tässä on viitattu tähän esteettömyyteen aika monessa puheenvuorossa, niin haluan vain todeta, että vammaisneuvoston kokouksessa esityslistalla huomenna on esteettömyyskävelyn järjestäminen, jossa vastuualueena on hyvinvoinnin ja työllisyyden vastuualue. Ja sitten toinen esitys täällä on myöskin, jossa
puhutaan rollaattorikävely, järjestetään myöskin tässä ihan 8.5., joka liittyy nyt tähän, että tähän aktiivisesti niin tähän esteettömyyteen niin kiinnitetään huomiota. Valtuutettu Virtanen. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Valtuutettu Mielosen tekemä esitys siitä, että se oli tämä muotoiluesitys, en nyt muista mikä kohta ja monesko esitys se oli, mutta mä ehkä toivoisin, että jos sen kohdalla niin voisi sitä vielä vähän täsmentää sillä tavalla sitä esitystä, että annetaan oikeus tehdä teknisiä korjauksia, muun muassa näiden yhteismitallistaminen, näiden tavoitteiden esittelytavan, niin silloin sille pystyttäisiin korjaamaan mahdollisia kirjoitus- ja muita virheitä myös. Valtuutettu Hoksa. Kiitos puheenjohtaja. Tarkennan lyhyesti äskeistä Eeva-Liisan puheenvuoroa. Rollaattorimarssi on kaikille avoin 8.5. kello 14. Olen yksi järjestäjistä. Se ei ole puoluepoliittista toimintaa. Sinne on kaikki tervetulleita. Valtuutettu Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Me muutan esitystä sen mukaisesti kuin Virtanen tuossa mainitsi, eli että annetaan valmistelijoille mahdollisuus tehdä sitten teknisluonteisia korjauksia tähän ohjelmaan. Voinko tulkita tämän sillä lailla, että valtuutettu Mielonen, että vedit tuon viimeisenä tekemäsi esityksen pois ja me valtuustona voisimme yksimielisellä päätöksellä kirjata tähän pykälään päätöksen jatkeeksi, että annetaan valmistelijoille oikeus tehdä teknisiä. Kiitos. Eli lienemme tässä yksimielisiä ja näin me tulemme tekemään. Valtuutettu Hyyryläinen. Kiitos puheenjohtaja. Olisin kannattanut, mutta kannatan nyt valtuuston puheenjohtajan tekemää esitystä. Voidaanko merkitä pöytäkirjaan? No niin, ei merkitä. Kiitos. Valtuutettu Brask. Puheenjohtaja, ajattelin, että olisi ollut jo viimeinen puheenvuoro, mutta kun ei ollut, niin käytän sen nyt vaan tässä lyhyesti, että pyytäisin pientä taukoa. Meidän ryhmällä on tarve kokoontua. Tämä pyyntö me varmaan hyväksytään, mutta me otetaan nämä puheenvuorot vielä tässä, ainakin nyt nämä kaksi. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Hirveästi on tullut kaikkia korjauskohtia, mutta sanotaan joku tällainen positiivinen asia täältä, mikä kuulostaa erittäin hyvältä. Eli on hienoa, että asunnottomuustilanteesta on kerrottu rehellisesti, että tämä vaikeutui viime vuonna hallituksen leikkausten takia. Ja on siis hienoa, että tämä lukee myös meidän kaupungin dokumentissa. Kiitos tästä. Valtuutettu Brufors. Joo, kiitos puheenjohtaja. Oikeastaan pidän tämän puheenvuoron sitten neuvottelutauon jälkeen. Kiitos. Kiitoksia ja nyt nyt sitten emme päätä keskustelua, vaan päätämme pitää pienen tauon ja mun kello tulee 18.45, niin olisiko se 18.55, kun jatketaan. Kiitos.
Hyvät valtuutetut, pykälä 15, hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma 2026-2029, keskustelu jatkuu. Puheenvuoropyyntöjä, olkaa hyvä. Meni suoraan punaiselle. Valtuutettu Brufors, olkaa hyvä. No niin, kiitoksia jälleen arvoisa puheenjohtaja. Tämä neuvottelutauko tuli oikein hyvään paikkaan, mutta ei meidän ryhmän kantoja muuttanut aiheesta. Ja perustelut on oikeastaan ne ihan samat, mitä Joona Mielonen käytti siinä, minkä takia tästä asiakirjasta nyt täällä keskustelua käydään ja äänestetään. Hän perusteli sitä, että kuinka ei tässä koneita olla, että ei olla lautakunnissa keretty eikä hallituksessa keretty vielä ymmärtää näitä kaikkia nyansseja ja sen takia tuodaan niitä muutosesityksiä nyt sitten tähän kokoukseen, niin me ollaan saatu nämä muutosesitykset meidän ryhmässä tietoon nyt eilisen ja tämän päivän aikana, emmekä mekään olla pystytty tässä ajassa reagoimaan näihin sillä tavalla, että voisimme olla varmoja, että teemme perusteltuja ja hyvin harkittuja päätöksiä, ja tällä perusteella niin kokoomus RKP-valtuustoryhmä tulee pitäytymään kaupungin hallituksen pohjaesityksen takana. Kiitos. Ja sitten ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja, eli ne on käytetty, niin keskustelu päättyy. Ja meillä on 4 muutosehdotusta, ja niitä kaikkia muutosehdotuksia on kannatettu, ja äskeisestä sitten viimeisenäkin johtopäätöksenä, että emme ole yksimielisiä, jolloin me äänestetään näistä. Ja pyrkimys on, että äänestetään siinä järjestyksessä, kun nämä esitykset on tehty. Ja ensimmäisenä on valtuutettu Hoksan muutosehdotus, jota valtuutettu Mielonen on kannattanut. Se liittyy tuohon hyvinvointisuunnitelman painopisteeseen 3 ja siellä olevaan toimenpiteeseen toteutamme kaupungin vammaispoliittisen ohjelman toimenpiteet sekä edistämme esteettömyyttä. Tämä on siis tämän suunnitelman tekstiä ja on tässä äänestyksessä pohjaesitys eli jaa eli kyllä. Ja sitten tämä muutosesitys on, toteutamme kaupungin vammaispoliittisen ohjelman toimenpiteitä sekä laadimme esteettömyyssuunnitelman. Ja tämä on tässä äänestyksessä ei. Varmistan nyt vielä, menikö oikein, se on valtuutettu Hoksan esitys. Kiitos. Kyllä. No niin. Olkaa hyvä. ...51 ääntä, kyllä äänet 19, ei äänet 32, eli muutosesityksestä, siitä tekstistä tulee valtuuston päätös. Sitten mennään seuraavaan, ja tämä on valtuutettu Mielosen muutosesitys, jota on valtuutettu Räsänen kannattanut. Se liittyy sivulle 46. Siellä muutetaan kohtaa tarjoamme eri liikuntamahdollisuuksia kuulumaan seuraavasti. Tarjoamme erilaisia liikuntamahdollisuuksia kaikenikäisille kotkalaisille. Eli tämä pohjateksti tarjoamme eri liikuntamahdollisuuksia on jaa.
Ja muutosehdotus, tarjoamme erilaisia liikuntamahdollisuuksia kaikenikäisille kotkalaisille, on ei. Ja voidaan aloittaa. ...51 ääntä, kyllä-äänet 19, ei-äänet 32. Muutosesitys, tarjoamme erilaisia liikuntamahdollisuuksia kaikenikäisille kotkalaisille, se kirjataan valtuuston päätökseksi. Seuraava valtuutettu Mielosen muutosesitys, jota valtuutettu Räsänen on kannattanut. Asetamme sivulle 47 uuden tavoitteen. Eli siitä tulee varmaankin sitten tavoite numero 4. Kuvittelisin niin, mutta ei sitä nyt tässä tarvitse päättää, mutta siihen listaan se tulee. Mutta se uusi tavoite kuuluu: kehitämme sosioekonomisesti heikompia alueita ja toimimme syrjäytymistä vastaan. Ne, jotka ovat pohjan kannalla, eli että tätä tavoitetta ei kirjata ja se ei sisälly tähän suunnitelmaan, niin he ovat jaa, äänestävät jaa. Ja sitten uuden tavoitteen, eli tämän muutosehdotuksen kannalla olevat äänestävät ei. Olkaa hyvä. ...51 ääntä, kyllä-ääniä 21, ei-ääniä 30. Hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelmaan lisätään uusi tavoite: kehitämme sosioekonomisesti heikompia alueita ja toimimme syrjäytymistä vastaan. Ja sitten viimeinen muutosehdotus, valtuutettu Mielosen ehdotus, jota valtuutettu Räsänen on kannattanut. Sivulle 49 lisätään uusi toimenpide: päihdehaitoista vapaa kaupunki. Eli tavoitteeseen 1, päihdehaitoista vapaa kaupunki, niin siihen uusi toimenpide: edistämme selviämisaseman palauttamista alueelle yhteistyössä hyvinvointialueen kanssa. Ne, jotka ovat tuon pohjaesityksen eli tämän olemassa olevan suunnitelman kannalla, äänestävät jaa, ja ne, jotka kannattavat tätä uutta toimenpidettä lisättäväksi, eli tätä muutosesitystä, niin äänestävät ei. Olkaa hyvä. – 51 ääntä, kyllä-ääniä 19, ei-ääniä 32. Tähän asiakirjaan lisätään uusi toimenpide: tavoitteen päihdehaitoista vapaa kaupunki, joka kuuluu: edistämme selviämisaseman palauttamista alueelle yhteistyössä hyvinvointialueen kanssa, ja tästä tulee valtuuston päätös. Esitykset on käsitelty. Olemme käsitelleet nämä muutosesitykset ja olemme tehneet päätöksen siitä, että yksimielisesti, että annamme valmistelijoille oikeuden tehdä teknisiä korjauksia asiakirjaan, ja sen lisäksi liitämme tähän
pykälän päätteeksi valtuutettu Hasun tekemän valtuustotoivomuksen, joka kuuluu seuraavasti. Hyvä suunnitelma antaa suunnan, mutta vaikuttava suunnitelma näkyy teoissa. Siksi toivon, että suunnitelmaa täydennetään jatkossa konkreettisilla painopisteillä, selkeällä vastuunjaolla, mitattavilla tavoitteilla ja vahvemmalla asiakasnäkökulmalla. Näin kokonaisturvallisuus muuttuu strategiasta käytännön turvallisuudeksi kotkalaisten arjessa. Kiitos. Tämä on loppuun käsitelty. Pykälä 15 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 16, henkilöstöohjelma 2035. Ja siellä on päätösehdotus, kaupunginvaltuusto hyväksyy henkilöstöohjelman 2035. Avaan keskustelun. Ja valtuutettu Brask. Olen tottunut siihen, että Kotkan kaupungissa henkilöstöpolitiikka on erinomaisella tasolla ja niin se varmasti on tästä eteenpäinkin. Tämä henkilöstöohjelma 2035 on ulkomuodollisesti hyvin selkeästi laadittu ja semmoinen raikas kokonaisuus ja osataan ehkä yksinkertaistaa tämmöiseen esitysmuotoon. Tämä sisältää kumminkin aika koviakin tavoitteita, jos nyt näin voi sanoa, koska työnantajan lupaus jo varsinaisesti on ihan kova saavutettavissa, kunhan siihen tullaan sitoutumaan ihan johtoa myöten ja osoitetaan myös näitä toimenpiteitä. Painopisteitä oli 6 ja samoin sama havainto, painopisteiden arviointia todennäköisesti tullaan tekemään siellä tilinpäätöksen yhteydessä ja osavuosikatsauksessa. No sitten väkisinkin katse kiinnittyy huomiota siihen, että kuten pitääkin meidän strategian mukaisesti, niin arvot ohjaavat tätä henkilöstöohjelmaa kovastikin. Ja mun mielestä Kotkan kaupungissa, jos missä, on osattu strategia hyödyntää kaikissa puheissa, esityksissä, meidän eri tilaisuuksissa arvot näkyy tosi näkyvästi ja ne tunnetaan hyvin voimakkaasti. Mutta siitä huolimatta niin totean nyt näin omasta näkökulmasta, että henkilöstöohjelma, vaikka tuossa valtuutettu Virtanen kaupunginhallituksen puheenjohtajana totesi, että meillä on aika paljon erilaisia tavoitteita, mutta tästä ne kyllä jää melkein uupumaan tästä henkilöstöohjelmasta ja semmoiset selkeät strategiaan kytkeytyvät tavoitteet voisi olla esitetty siellä paremmin ja sitten myös se, millä niitä mitataan. Vastuut ja aikataulut sekä jonkunnäköistä resurssiarviota. Tätä dokumenttia toivottavasti lukee meidän johto kaikilla eri portailla, koska tämä asettaa myös meidän johtamiselle erityisiä vaatimuksia ja on oleellista, että me pystytään työnantajana toimimaan myös tämän henkilöstökertomuksen ja tämän työnantajalupauksen mukaisesti. Eli kyllä tulen seuraamaan, että tämä tulee toteutumaan kaikilta näiltä osin ja erityisesti tilinpäätöksen yhteydessä tulen kyllä myös jollakin tasolla arvioimaan sitä, että onko nämä tavoitteet, mitä tähän on kirjattu mun mielestä aika löyhästi, niin tuleeko ne toteutumaan ja miten niitä on mitattu. Mutta näillä puheilla kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Kaupunginvaltuusto hyväksyy henkilöstöohjelman 2035. Pykälä 16 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 17. Arviointisuunnitelma ja työohjelma. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee arviointisuunnitelman ja suunnitelman arviointikohteista tiedoksi. Ja nyt on sillä lailla sovittu, että ensimmäisen puheenvuoron pitää tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Mika Nikkinen ja on annettu vähän aikaakin hövelimmin tähän puheenvuoroon, muutama minuutti. Ole hyvä.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Ennen kuin kerron, että tästä arviointisuunnitelmasta, niin kerron vähän, että miten tämä suunnitelma nyt tuli tänne valtuustoon, koska ilmeisesti aikaisemmin niin Kotkan valtuustoon ei ole tuotu tätä arviointisuunnitelmaa. Kertomus tietysti on tuotu, mutta meidän aktiivinen sihteeri Saila lähti selvittämään, miten muissa kaupungeissa tätä on tuotu esille, niin osa on tuonut valtuustolle ja osa ei, ja me päätettiin olla avoimia ja tuoda sitten tämä suunnitelma ja työohjelma teille, niin näette toki, että tehdään myös siellä muutakin, kun juodaan kahvia ja syö pullaa. Mutta nyt sitten tästä arviointisuunnitelmasta. Tarkastuslautakunnan arviointisuunnitelma ohjaa lautakunnan arviointityötä koko valtuustokauden ajan. Suunnitelman tarkoituksena on varmistaa, että valtuuston asettamien toiminnallisten ja taloudellisten tavoitteiden toteutumista arvioidaan järjestelmällisesti koko kaupunkikonsernin osalta. Suunnitelmaa täsmennetään vuosittain tarkastuslautakunnan työohjelmalla. Ja se työohjelma on sellainen taulukko, missä on paljon niitä rukseja siellä, että aika kunnianhimoinen on se, mutta siinä vähän niin kuin kasvaa nälkä syödessään, että kun voitaisiin arvioida ja niin sitten se vähän paisuu. Arviointi kohdennetaan erityisesti kaupunkistrategian, valtuuston asettamiin tavoitteisiin sekä kuntalaisten ja asiakkaiden kannalta olennaisiin palveluihin. Kaupungin ja kaupunkikonsernin taloutta sekä talousarviossa asetettujen tavoitteiden toteutumista arvioidaan vuosittain. Lisäksi arvioidaan tytäryhteisöjä ja omistajaohjauksen toimivuutta valtuustokauden aikana. Strategian painopisteet ohjaavat arviointia eri vuosina. Tänä vuonna eli vuonna 2026 arvioinnin painopiste on hyvinvoiva Kotka. Vuonna 2027 on osaava Kotka ja vuonna 2028 on yrittävä Kotka. Poikkileikkaavina teemoina arvioinnissa huomioidaan tasapainoinen talous ja osaava henkilöstö vuosittain sekä kestävä kehitys ja kokonaisturvallisuus vähintään kerran valtuustokauden aikana. Arviointityön tulokset raportoidaan valtuustolle vuosittaisessa arviointikertomuksessa tilinpäätöksen yhteydessä. Arviointikertomuksen tavoitteena on tuoda esiin paitsi onnistumiset, myös ne kohdat, joissa toiminnassa on kehittämisen tarvetta, ja näin tukea valtuuston päätöksentekoa. Kiitos. Kiitos puheenjohtaja Nikkinen. Valtuutettu Brask. Puheenjohtaja, tämä on oikein tervetullut toimintatapa ja luin sen työohjelman ja tosiaan tarkastuslautakunnan rooli tässä kaupungissa niin korostuu nyt näiden myötä kyllä ihan merkittävästi ja koen, että tämä on oikein hyvä tapa ja jatkakaa samaa mallia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin keskustelu päättyy ja merkitään arviointisuunnitelma ja suunnitelma arviointikohteista tiedoksi ja pykälä 17 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 18, vastaamattomat valtuustoaloitteet 31.12.25. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi 31.12.2025 mennessä vastaamattomien valtuustoaloitteiden tilanteen ja liitteen mukaisen suunnitelman vastauksien käsittelyaikatauluksi. Avaan keskustelun. Valtuutettu Mielonen. Joo, pohdin otanko puheenvuoron, mutta kyllä se oli otettava, sillä mun valtuutettu urani aikana en ole koskaan nähnyt näin lyhyttä listaa valtuustoaloitteita, eli virkamiehille tästä iso kiitos. Ja sitten kun vielä katsoo tässä listassa olevia aloitteita, niin täällä on myös aika monta sellaista aloitetta, jotka tavalla tai toisella on jo toteutunut, kuten Juho Eerolan Vessa Karhulan torille, tai sitten keskustan tekemä esitys tästä kuntalaiskyselystä urheiluareenasta, sekin on jo toteutettu, eli tavallaan jos sieltä ottaisi ne jo toteutetut asiat pois, niin taas vielä lyhyempi, mutta ollaan menty todella hyvää suuntaa. Kiitoksia kaikille.
Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Ja valtuutettu Mielonen oikeastaan vei sanat suustani, että kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Merkitään vastaamattomat valtuustoaloitteet tiedoksi ja toimenpiteet tiedoksi. Pykälä 18 loppuun käsitelty. Ja pykälä 19, vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkasta vaivaton Vaarila ja mukavin Mummola. Ja päätösehdotus on, että valtuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen Kotkasta vaivaton Vaarila ja mukavin Mummola. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy, merkitään tiedoksi, pykälä 19 on loppuun käsitelty. Pykälä 20, valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Ja valtuutettu Tujula. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja muut kuulijat. Avantouintipaikka Kotkaan. Kotkassa on suuresti lisääntynyt talviuinti sen tuomien myönteisten terveys- ja hyvinvointivaikutusten myötä. Meillä on yksi yrittäjävetoinen paikka, mutta kuten jokainen siellä käyvä on huomannut, se on liian pieni käyttäjämäärään nähden. Ospulla on myös saatu Mansikkalahteen hyvä uimapaikka. Ongelmana on sen sulana pitäminen. Esitänkin, että kaupunki ryhtyy toimenpiteisiin, jolla saataisiin pidettyä avanto auki esimerkiksi pumpulla. Myös uusi uimapaikka olisi kaupungin imagolle suosiollinen. Se voisi olla niin sanottu saunamaailmatyyppinen, josta esimerkkejä on monissa kaupungeissa. Kiitos. Merkitään pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Valtuutettu Imberg. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kunnan palveluiden tulee olla saavutettavia kaikille. Nykyinen käytäntö, jossa kunnan uimahallien saunoissa edellytetään alastomuutta, voi kuitenkin estää osaa kuntalaisista käyttämästä uimahallipalveluja kokonaisvaltaisesti. Tällä hetkellä uimapuvun käyttö on mahdollista vain erillisellä käyttöoikeusmerkillä, ja tämä käytäntö aiheuttaa epäselvyyttä ja ajoittain ristiriitoja asiakkaiden väleillä. Sääntöä myös rikotaan ja nämä tilanteet synnyttää turhaa mielipahaa. Esimerkiksi Lohjalla uimapuvun käyttö saunassa on sallittu ja ihan tuoreeltaan kokemukset ovat olleet myönteisiä ilman hygienia- tai viihtyvyysongelmia. Uimapukujen salliminen madaltaisi kynnystä käyttää uimahallin palveluita erityisesti nuorilla, kulttuuri- ja uskontotaustaltaan monilaisilta asukkailta sekä monilla muilla kuntalaisilla. Siksi jätän valtuustoaloitteen, jossa esitän, että Kotkan kaupunki sallii uimapukujen käytön uimahalliensa saunoissa, laatii selkeät hygieniaohjeet ja seuraa muutoksen vaikutuksia. Ja tähän loppuun haluan myös muistuttaa, että tämä ei kiellä alasti saunomista. Kiitos. Merkitään pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kotkan kaupungilla on virallisesti käytössä anonyymi rekrytointi, mutta tätä toteutetaan vain, jos rekrytoiva henkilö näin erikseen toivoo. Todellisen kuvan antaa se, että viime vuonna toteutettiin kaupungilla melkein 300 rekrytointia ja näistä pyöreät 0 anonyymisti. Anonyymirekrytoinnin ajatuksena on lisätä avoimuutta, tasa-arvoa sekä yhdenvertaisuutta. Kaikki nämä ovat varsin hyvin linjassa kaupungin arvojen sekä erilaisten ohjelmien kanssa. Esitämmekin, että kaupunki aloittaa järjestelmällisen kokeilun anonyymistä rekrytoinnissa, missä puolen vuoden ajan kaikki rekrytoinnit toteutetaan anonyymisti. Kokeilun tulee tuona aikana koskea kaikkia auki tulevia tehtäviä, sillä yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon toteutumisen tulee olla yhtä tärkeää kaikkien tehtävien kohdalla. Puolen vuoden kokeilua tuetaan ostamalla kuntarekrytoinnin lisäominaisuus, joka mahdollistaa anonyymirekrytoinnin toteuttamisen järjestelmän kautta ilman manuaalista työtä. Lisäominaisuuden hinta on 3 720 € vuodessa.
Kokeilun jälkeen tulee arvioida siitä saadut hyödyt ja kokemukset tavalla, joka on todennettavissa. Esimerkiksi lyhyt kysely hakijoille sekä rekrytointia toteuttaneille henkilöille voisi tuottaa tähän hyvää tietoa. Jos hyötyjä löytyy eikä selkeästi haittaavia ongelmia esiinny, tulee Kotkan jatkaa anonyymin rekrytoinnin käyttöä. Kiitos. Merkitään pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Valtuutettu Hoksa. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat kuulijat. Esteettömyystiedot ovat keskeinen edellytys sille, että vammaiset henkilöt sekä muutoin apuvälineitä käyttävät voivat arvioida mahdollisuutensa osallistua tapahtumiin vaivattomasti ja yhdenvertaisesti. Ilman ennakkoon saatavaa tietoa osallistuminen voi jäädä kokonaan toteutumatta tai aiheuttaa kohtuutonta kuormitusta. Siksi ehdotamme, että esteettömyystietojen vakiinnuttaminen Kotkan kaupungin järjestämissä tapahtumissa aloitetaan. Kyseessä on kustannuksiltaan vähäinen, mutta vaikutuksiltaan merkittävä toimenpide, joka lisää Kotkan kaupungin tapahtumien saavutettavuutta ja positiivista kaupunkikuvaa. Siksi ehdotamme, että Kotkan kaupunki määrittelee vähimmäistietosisällön esteettömyystiedoille kaupungin tapahtumaviestinnässä, velvoittaa tapahtuman järjestäjät julkaisemaan esteettömyystiedot ennakkoon kaikissa keskeisissä viestintäkanavissa, nimeää yhteishenkilön tai yhteystiedon, josta tapahtuman esteettömyyteen liittyviä lisätietoja voi kysyä ennen tapahtumaa. Kannustaa ja ohjaa tähän toimintatapaan myös niitä tahoja, joille Kotkan kaupunki myöntää tapahtuma-avustusta. Kiitos. Ja myös tämä valtuustoaloite merkitään pöytäkirjan liitteeksi ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ei muita aloitteita. Pykälä 20 on loppuun käsitelty. Ja minun kelloni on pian 19.23. Tämä kokous on päättynyt ja sitten tänne eteen lapsisilmä